ensimmäinen asia on se, että boksista ulos ajattelu. Eli se, miten sä meet sinne 3 sakkiin kisoissa, on se, että se mihin saakka esimerkiksi sulla nyt putti toimii ja niin, että katot sen Pro Jounin, että 15 metriä sisään, hyppyputti pois käytöstä ja tavallaan katsot sen videon, että mikä se tekniikka ja idea on. Toisin sanoen se, että sä saat sen suoraan linjaan, se lähtee ja sä tiedät lähteissä, että se lähti oikeaan osoitteeseen ja mielellään myös niin, että sä vaistoot ja tiedät, että se voimakkuus on oikea, että se osuu juuri oikeaan kohtaan ketjua, että se on sisällä. Se, minkä takia ulos niin kuin laatikosta ajattelu on se, että okei, nyt jos sä vedät sen 14 metriä tai alle sisään, niin miten sä laajennat sitä ajattelua, että sä vedätkin 28 metriä alle ja sisään. Ensimmäinen on se, että mitä mä sanoin, että esimerkiksi Discraftin alivakaa midari meteori ja sä painelet sillä sisään seuraavat niin kuin 10 metriä. Eli toisin sanoen, että sä löydät niin kuin sen tatsin siihen, että sä pystyt niin kuin vaihtamaan kiekkoa ja paukuttelee niitä sisään. Ja niin kuin näet, että okei, sulla on yksi hyvä puttitekniikka, sä vaihdat niin kuin kiekkoa välillä, tuut niin kuin laatikosta ulos ja painelet 20 putteja sisään. Sen lisäksi mitä itse tekee on se, että me aina laajennetaan meidän mukavuusreviiriä. Et esimerkiksi sitten kun reenailee ja vedän vaikka jostain 30 kiekkoja kassille reeneissä, niin mä oon harjoitellut, että mä vedän ylivakaalla kiekolla niitä forella. Ja se on siinä niin kuin metrissä ja sitten tuossa kävin Parolassa kaverin kanssa ja sanoin, että no mitä syötyä siitä oli, niin verin 30 metristä forella kiekon ketjuihin. Toisin sanoen se, että meillä on tuntuma, meillä on varmuus, meillä on itseluottamus, meillä on usko, niin asiat alkaa toimia ja menee maaliin. Sen lisäksi katoin niin kuin perusvingiä eli drivea ja sanoisin, että mietipä sitä, että mitä varten me otetaan vauhti. Mitä varten fripa-heittäjä ottaa vauhdin? Hän ottaa vauhdin sitä varten, että hän saa maksimikitkan ylä- ja alavartalon välille. Ja se teho-hyötysuhde, mikä sulla on, niin se saa paljon paremman teho-hyötysuhteen yhden askeleen vauhdilla. Yhden askeleen vauhdilla saat paremman teho-hyötysuhteen. Harjoittelepa niin, että saatat yhden askeleen, kun saatat sen askeleen eteenpäin, sä samalla käännät koko selän menosuuntaan, saatat maksimikitkan, sä teet niin kuin Pro Jouni on niissä videoissa opettanut, sä käännät niin kuin kättä. Ja se, että sä käännät koko selän sinne heittosuuntaan, sä saat maksimipoverin niin kuin maailman huiput tekee. Ja se mitä se tekee on se, että sä saat vedettyä sen sieltä linjaan täydellisesti niin, että se on todella tarkka, se on todella pitkä ja porukat vaan niin kuin ihmettelee, että hei, miten tämä on mahdollista. Esimerkiksi Ruotsin paras kaveri, joka käy pituusheiton maailmanmestaruuskisoissa, on juuri näin muuttanut omaa heittoonsa, eli konsepti toimii. Sen lisäksi tulee tähän loppuun vielä Jodalta niin kuin viesti, että tavallaan tässä on koltti ja on ase, niin tavallaan jotenkin mä koen, että oot semmoinen niin kuin jässikkä ja fiksu kaveri ja tavallaan nyt on niin kuin semmoinen aika kaikilla meillä niin kuin elämässä, että miten me taistellaan paremman elämän puolesta, miten me taistellaan sen puolesta, että ihmisillä olisi hyvä olla arjessa ja miten me voidaan oppia esimerkiksi fripasta ja siirtää asioita niin kuin tavalliseen arkeen ja elämään. Yksi asia, kummallinen asia niin kuin Suomessa ja yhteiskunnassa on se, että jos on löydetty joku yksi tapa tehdä asioita, siitä yhdestä tavasta tehdään ainoa oikea tapa ja kaikki muut tavat ammutaan alas.
ja silloin me synnytetään ihmisille tahallaan tai tahattomasti pahoinvointia. Ja sen takia meidän pitää olla tosi tarkkana siitä, että me annetaan erilaiselle niin kuin luovuudelle, viisaudelle, tavoille toimia, annetaan mahdollisuus toimia, kunnioitetaan, rakastetaan, arvostetaan, kokeillaan asioita. Se, mitä mä sanoin sulle, niin jos sä niin kun saat niistä kiinni, niin jos sä oot heittänyt -9 kisoissa, niin noilla vinkeillä, niin se menee johonkin tonne -13, -14. Ja tavallaan se tulee paljon nautittavammaksi, tulee paljon helpommaksi. Ja sitten sen lisäksi vielä siihen, että kun on talenttia, niin on hyvä myös harjoitella mukavuusreviiriltä ulos olevia asioita. Esimerkiksi tahallaan reenata triksotteja ja tavallaan niin kuin haastaa itseänsä vaikeissa tilanteissa. Ja siinä myös niin kuin olla toinen toista niin kuin tukemassa ja luomassa uskoa ja hyvää niin kuin ilmapiiriä. Ja tavallaan myös niin kuin se, että niin kuin antaa itselle niin kuin mahdollisuuden oppia ja oivaltaa uusia asioita ja niin kuin kokeilla ja katsoa, että hei, että vau, että mikä idea mulle ja miten mä pääsen eteenpäin. Ja hei, kerro miten onnistut, koska tulee -13. Onneksi olkoon sankarille. Moi moi! No niin, tervehdys! Tervetuloa kaikille mukaan Projonin pääkonttoriin. On aikoinaan tästä sittarista tehty video Projonin pääkonttori. Ja kun on sadepäivä, niin tulin tänne tekemään videotervehdyksen, jonka Nikke Tyry tilas Ringsidein mestarille Henrik Lahdelle. Sen lisäksi otsikkoon tulee pari muuta kaveria. Markku Toivanen Mansesta ja Henrik Stenssoni Ruotsista. Aikanaan selviää miksi näin. Ensinnäkin onnittelut mestarille, oli toinen kerta kun voitit mestaruuden ja ehkä se mikä ihmisten olisi hyvä tiedostaa ja meidän myös itse kysyä, että minkä hinnan me olemme maksaneet siitä mestaruudesta. Paljonko olemme nähneet aikaa vaivaa, paljonko olemme oivaltaneet asioita, mitä ollaan tehty virheitä ja mikä on se kokonaisuus, että miten se paketti on saatu noin hienosti jälleen kerran toimiin ja lopputulos on sen mukainen. Koska niin kuin tiedätte mun videoista, niin mun tarkoitus tehdä videoita on se, että mä pystyn synnyttämään onnistumisen iloa muille. Niken kanssa juteltiin Dude Perfect Suomi-jutusta ja itse asiassa tosiasia ja tilanne on se, että noi Dude Perfect-videot ja noi Hereditary-koulu ja muut, missä on valmentanut, miten sinne tasolle mennään, niin osa nuorista aikuisista on jo sillä tasolla. Myös näiden minun videoiden avulla he ovat itse laittaneet videoita, että täällä Projoni tehdään jo näitä Dude-settejä, että hieno juttu, että olet jakanut asioita ja vienyt eteenpäin, että on voinut onnistua ihmeellisellä tavalla. Eli se mitä Henrik sanoisi sinulle on se, että se mitä me voidaan jakaa ja miettiä on se, että miten me voidaan synnyttää muille onnistumisen iloa, miten me saadaan kunnioitusta toinen toisiamme kohtaan. Mietitään esimerkiksi sitä, että mulla meni 8 vuotta, että mä pääsin itse singeliin. Mä opitin sen Tuomakselle opetin sen 2 vuodessa, miten hän pääsee 5, 4, 5. Olen hiisikolfissa golf-ammattilaisena. On siellä matolla opettamassa kaveria ja siihen tulee hallituksen jäsen mun selän taakse naapurin matolle, kuuntelen opetuksia ja seuraavana päivänä, kun mulla ei ollut oppilaita, niin hän oli itse siellä opettamassa omia pelikavereitaan juuri samoilla asioilla lauseilla, mitä olin eilen opettanut sille toiselle oppilaalle. Toisin sanoen, niin kun ehkä tämän videon pääsanoma on se, että miten me kunnioitamme toinen toistemme talenttia, koska maailman helpoin tapahan olla copycatti, papukaija, kopioija, varastaja. Idean varkaus on varkaus siinä, missä mikä tahansa muukin asia.
Samoin myös se, että tosiaan kansanedustaja Seidon blogista voit lukea mun 5. kirjan ja siellä on ihan huippusettiä niin golfammattilaisille, yritysjohtajille ja näin. On hyvä, että me myös kunnioitamme siinä toinen toisiamme, että kuka on sen synnyttänyt, että se myös saa itse siitä opettaa, koska Hämeenlinnaan on perustanut hengellisen korkeakoulun. Et uskot miten tahansa, on sun filosofia, ajatusmaailma, mikä tahansa, ihmisenä kasvamisessa meillä on sama konseptit, sapluunat, jotka toimii, ja yhdessä kasvaminen on paljon mielekkäämpää kuin itekseen kasvaminen. Palataan takaisin juurille, eli golfiin. Sinällään haluan sanoa, että esimerkiksi itse käy Hämeenlinnassa tavasti golfissa, käy klubilla. Se mikä on hieno fiilis ja hyvä olo siellä on se, että siellä on ihmisiä, jotka jollain tavalla ovat laittaneet itsensä elämänsä likoon, onnistuneet, pärjänneet työelämässä, nähneet vaivaa golfin eteen, esimerkiksi singelimiehet ja muutenkin nähty vaivaa. Se, minkä hyvän olon se tuottaa siihen koko klubiin ja ympäristöön, on se, että siellä on tietynlainen niin kuin rauha. Siellä ei ole niin kuin minkäänlaista tökkimistä, sorsimista, vaan siellä on lepo, siellä rauha, siellä on kunnioitus, siellä on hyvä olo, hyvä fiilis, asiallisia keskusteluita. Ja niin kuin itse olen monesti huomannut, että ne kaverit, jotka on huipulla, niin sitten urheilussa, yritysmaailmassa tai näin, niin he ovat todella hienoja tyyppejä, vaikka olisivat minkälaisia persoonallisuuksia. Persoonallisuus ei ole uhka, vaan se on rikkaus. Sen takia he ovat ihania ihmisiä ja tyyppejä, koska he ovat nähneet aikaa ja vaivaa. He ovat maksaneet sen hinnan ja se näkyy ja kokee sillä tavalla, että heidän ei tarvitse tuputtaa mitään, heidän tarvitsee olla oikeassa. Mä tein näin se mulla toimii, sä kokeilet mikä on sulle oikein. Niin kuin oot nähnyt tämän Pro Jouni-kanavan, miten mä jaan asioita ja tartutan asioita nyt. Tosiaan katoin ja tein Simon Lisoten tämmöisen frisbee golf-videon. Olin tosiaan YouTubesta katsonut hänen yhden opetuksen, sain yhden inspiraation siitä, menin heti kantolaan ja sain inspiraatiosta kiinni ja onnistuin ihmeellessä tällä tavalla. Samoin olisi ihan hyvä, että ne ihmiset Suomessa ja ulkomailla, jotka ovat saaneet jotain hyvää Pro Jouni-videoiden kautta ja avulla, voisivat ihan julkisesti tunnustaa, mitä hyvää he ovat saaneet, mitä he ovat oppineet ihan omalla persoonalla ja niin kuin rehellisyydellä. Se, mistä aina itse haluan pitää kiinni, että me ollaan rehellisiä. Esimerkiksi monet voi ihmetellä sitä, että mitä mä itse niin kuin meuhkaan somessa ja ostan isoja asioita esille ja näin. Mutta silloin kun me ollaan singelissä, olemme sitten golfissa, olemme elämässä, olemme missä asiassa tahansa, niin jokainen singelimies tietää sen, että älä vaan me lupaan mitään semmoista asiaa, mitä sinä et voi lunastaa. Toisin sanoen toistepäin ajateltuna kaiken sen, minkä olen heittänyt ilmoille, kaiken sen voi lunastaa. Ja sen takia meiltä tarvitaan sitä, että meillä olisi pikkasen enemmän niin kuin toinen toistemme kunnioitusta, miten me otetaan ihmisiä elämään arkeen mukaan, miten me saadaan hyvää fiilistä aikaiseksi. Tästä saatiin Aasensilta ihanan golfari Markku Toivaseen Manseen. Haluan Markku Toivasta taiteilijaa, huippugolfaria ja ystävää muistaa tässä videossa. Sillä tavalla, että hänen kanssaan mun on ollut aina helppo pelata, olla oma itseni, koska golfammattilaisenahan mun piti osata se, että kaikki ei kestänyt sitä, mitä mä pelaan. Vaikka puolisettiä bladeja nakuttelen alle paarissa kierroksen ilman puumailoja. Se ei ole kaikista kivaa. Itelle se on kivaa, mutta se ei ole se suomalainen kateus, kun se näkyy lävitteet. Joku on sitten naama norsun veellä, kun miten se nyt noin hyvin pelaa. Joutuu opettelemaan sen, että miten tuli 3 putin greeni ja miten nyt meni vähän huonommin. Niin tämmöisiäkin tilanteita on. Eli Markku Toivoselle positiivinen palaute. Ollaan pelattu greensamia ja olen painellut hänen kanssaan parnelosia kerralla päälle ja ollaan otettu kaiken maailman kisoja ja kaiken kaikkiaan tosi hieno ihminen, jonka kanssa on hyvä olla oma itsensä, oma persoona, on keskinäinen kunnioitus, ilo
Ja semmoisia ihmisiä meillä kaikilla pitäisi olla lähellä, mekä saa meistä sen parhaan irti ja antaa luvan meille synnyttää sen koko potentiaalin ulos. Samoin siitä saadaan aasinsilta sitten Henrikstensoniin, eli jos mietitään esimerkiksi mitä mä golf-ammattilaisena golf-proona voin antaa siis Tavis-golfiin, on se, että esimerkiksi Henrikstenson on yksi kaveri, jonka swingiin ja tekemiseen mulla olisi asioita, että hän pelaisi paremmalla tasolla. Tiedätte minkä tasoinen kaveri on ja jälleen kerran voin vaan sanoa, että syytön minä olen siihen, että minä näen ja tiedän asioita, mitkä toimii ja mitkä tuottaisi parempaa tulosta. Sinällään viesti ei ole Henrikille, vaan Suomen golfareille, eli jos on joku semmoinen hyvä tasoinen golfari, joka haluaa ja uskoo Pro Jourin valmennukseen ja voitaisiin tehdä semmoinen esimerkiksi videosarja, joku DVD-setti, joku opetusvideosarja, miten golfissa tämmöinen ammattilainen humahtaa uudelle tasolle, mitä annettavaa on ja näin. Niin se on ehkä tämän videon yksi porkkana, minkä heitän nyt ilmoille, että semmoiseen ehkä mulla itsellä on niin kiinnostusta, motivaatiopotentiaalia tehdä semmoinen tavalliseen golfiin jonkun ammattilaisen kanssa, että miten hän oikeasti pääsee eteenpäin, miten Pro Jourin vinkit oikeasti toimii ja olkoon se lopputulos. Talja jousipyssy. Eli se tapahtuu niin, että kun sä viet sen taakse viennin, sä voit ottaa vähän rauhallisemman kävelyn ja ajattelet, että se taakse vieti on kuin taljajousipyssyn viritys. Sä viet sen kiekon tähän ja tällä hetkellä mä jopa itse teen sen niin, että mä vielä täällä painan sitä vähän taaksepäin. Sen mukaan paljon mä haluan ruutia. Jos mä haluan sen 120 metriä, mä painan sitä vähän taaksepäin. Nyt on tarpeeksi voimaa taljajousessa ja mä laukasen heti. Se lähtee täältä, se ajoitus saman tein. Lähdetään lujaa liikkeelle ja laukastaan se poveri. Ja silloin kun se on tässä kohtaa menossa, niin se menee jo itsestään ja se lentää niin kuin hienosti ja me saadaan näin teho välitettyä. Elikkä täällä työnnetään vähän taakse, vetästään käyntiin ja sanoista tekoihin niin näytetään muutama veto. Eli tämän nopeus oli 3-4 -1. Prismasta kävi hakemassa mikä kiekko tää on, kun tykkään Tex Willereistä. Otin tämmösen ja kyllä lähtee. Vitsi ihana midari, suosittelen, kokeile, tsekkaa, mutta katsotaan. No niin, Pro Jouni tässä itse. Jesse tilas multa Majava tämmöiseen Pripa kutsukilpailuun avauspuheen ja tuossa kuulosteli vähän sydämeltä, että mitä asioita nousee. Ensinnäkin se on ihana, kun ollaan ystävien kanssa niin kuin kisaamassa, niin jotenkin olisi hieno välillä havainnoida sitä, että mitä kukin tuo siihen mukaansa, minkälainen persoona kukin on. Joku tuo kivoja juttuja, huumoria, rentoa ilmapiiriä, sitä, että ei pingoteta, mutta nautitaan niin kuin päivästä. Me lähdetään kisaileen, me voidaan aina tehdä jotain vähän tavallisuudesta poikkeavaa. Esimerkiksi me lähdetään kisaan ja todetaan 3 väylän jälkeen, että tämä ei lähtenyt Strömsössä, että puhalletaanko peli tässä kohtaa poikki ja kävellään takaisin ykköselle ja lähdetään uudestaan alkuun. Että näin me pidetään se ilmapiiri freshinä ja kivana, nautitaan päivästä. Joku porukasta voi soittaa sitten, jos ollaan vaikka 13 väylällä, että okei, että tilataanko kaikille rullakebabit tonne ja juomat ja nautitaan tuossa rullakebabit ja lähdetään uimaan ja sen jälkeen vaikka kalastaa ja sitten illalla saunoa ja mökille tekee vähän pihviä juomaan punapiiniä ja pelaa vaikka korttia, jutteleen. Että tavallaan niin kuin se, että jokainen olisi vapaa, jokainen olisi oma itsensä, jokainen voisi nauttia siitä hetkestä. Pitäkää hauskaa, luokaa hyvä ilmapiiri, uskokaa itseenne, uskokaa toisiinne, tehkää jotain kivaa tavallisuudesta poikkeavaa.
näihin tunnelmiin jokaisessa meissä asuu myös tämmönen pieni tai iso asteriksi. Anna sen olla vapaa, nauti, kyllä sinä osaat. Moi moi! No niin, nyt on taas sitten se aika vuodesta, kun pelataan Majava Openi. Pyydettiin taas tuomaan tervehdys ja alkuviisaus näkyy tossa takana. Näet, tuolla Verkatehtaalla on tuommoiset kierreportaat. Puhutaan frisbeegolf-kisoista. Puhutaan siitä, että kun hieno jengi tulee niinku kasaan, niin mitä me voimme olla toisillemme. Yksi mielenkiintoinen piirre on nimenomaan nämä portaat. Eli tavallaan mä itse tekisin silloin, että jos me ollaan viikonloppu kivalla porukalla yhdessä, ensinnäkin me voidaan kisailla niin, että me pelataan niinku best shottia niin, että jokainen pääsee pelaamaan niinku myös toistensa kanssa, ja ei vaan niin, että me heitetään niinku frisbeitä ja siinä tehdään best shottia, vaan mikä on meidän rappuset niinku inhimillisesti. Mikä on meidän persoonallinen vahvuus, mikä on meidän persoonallinen luovuus, mikä on meidän persoonallinen potentiaali. Ja mä tavallaan puhun siitä, että meissä ihmisissä on semmoinen hauska piirre, että jos me ollaan jossain asioissa hyviä, lahjakkaita, esimerkiksi joku heittää vaikka nyt sen 170 metriä tätä kiekkoa, ja sehän menee rennosti vaan tosta vaan 170 metriä. Mutta sen tartuttaminen ja opettaminen eteenpäin on niin kuin toinen asia. Niin meidät on oikeasti kutsuttu niin kuin rakkaudessa oleen rappusia toisillemme. Ja tavallaan siinä, että me oltaisiin rehellisiä toisillemme, me annettaisiin toisillemme rohkaisua ja palautetta, että hei, miten sä sait sun yrityksen menestyä, miten sä sait sun opiskelun menee noin hienosti, miten sun avioliitto toimii noin asiallisesti, miten sä oot jaksanut urheilla, miten sä jaksat rohkaista, mistä sä saat voimia. Ja tavallaan se, että me tartutetaan niin kuin toisillemme se niin kuin lahjakkuus niin, että toinen saa niin kuin siitä kiinni. Että tavallaan mikä on se sun elämän best shotti, mitä sä pystyt niin kuin välittämään. Esimerkiksi itse kun on ollut myynnin ammattilainen ja myynnin kouluttaja, niin tavallaan se mihinkä esimerkiksi mun onnistumiset perustuu, esimerkiksi joku Nokia-konserni sanoo maantuelle, että me ei osteta näitä miljoonakamoja teidän kautta suoraan, vaikka yrität tuputtaa, vaan mä halutaan ostaa nämä Jounin kautta, koska meillä on luottamukselliset suhteet Jounin kanssa. Ja tavallaan mä oon huomannut sen, että silloin kun me lopetetaan yrittäminen, meidän pitäisi yrittää tehdä tulosta, meidän pitäisi yrittää tehdä myyntiä, meidän pitää saada 5 miljoonaa myyntiä kuukaudessa, pitää lopettaa se yrittäminen ja pitää suostua siihen, että mitä annettavaa mulla on, mitkä on ne mun rappuset ja tikapuutet, kun mä menen esimerkiksi niin kun neuvottelen ja kohtaan ihmistä, niin tavallaan mulla on se, että miten minä olen hänen paras ystävänsä, miten mä voin hänen kanssa olla vuorovaikutuksessa, kontaktissa niin, että miten me ollaan yhdessä enemmän, mitkä on ne meidän tikapuut, että siihen tulee jotain uutta näkövinkkeliä, uutta luovuutta, uutta konseptia ja tavallaan se, että me osataan niinku kysellä ja keskustella, miksi tämä tehdään, mihinkä tämä perustuu, mitenkä me tästä jatketaan eteenpäin. Ja tavallaan sen ystävyyden, sen rakkauden, sen luottamuksen kautta me kohdataan ja autetaan. No, miten tämä liittyy johonkin frisbeegolfiin ja johonkin Majava Openiin, niin on tavallaan se, että oikeasti meidän pitäisi ottaa ne best shotit elämästä, niin kun, että miten me tartutetaan toisillemme sitä niin kuin hyvää ja tartutetaan se niin, että se toinen onnistuu. Ei niin, että me vaan niin kuin sanotaan, että no mä teen näin ja mä menen siihen ja se menee Strömsössä ja näin. No se menee sulla Strömsössä, mutta tavallaan niin kuin se toinen tarvii siihen tikapuita. Meidän tehtävä on
olla tikapuita ja meidän tehtävä on, että okei, siellä on, niin kuin mulle annettiin niin sanotusti paskimmat asiakkaat niin kuin yritysmaailmassa, että okei, lähetetään Jouni neuvottelemaan, että se osaa hoitaa se homman kotiin. Niin tavallaan se, että me mennään ja tehdään niitä asioita yhdessä. Hei, voinko mä tulla mukaan siihen liikenneuvotteluun? Hei, jos on parisuhteissa jotain haasteita, hei, tarvitseeko te niin kuin ulkopuolisen, joka näkee niin kuin kokonaisuuksia, voi heittää vähän kysymyksiä ilmaan. Itse on 15-vuotiaasta saakka auttanut toisten parisuuden vaikeuksissa, ongelmissa ja onnistunut siinä ihmeellisellä tavalla. Samoin urheiluvalmennuksessa onnistunut ihmeellisellä tavalla, niin kuin se mikä itsellä meni 8 vuotta, opetin sen 2 vuodessa eteenpäin. Mutta sen lisäksi myös niin kuin se, että miten me niin kuin aina huomioidaan, arvostetaan ja pidetään kunniassa sitä, pidetään kunnia-asiana sitä, kuka henkilö on oivaltanut mitä. Että me nostetaan se ihminen siinä asiassa jalustalle. Aivan oikein, me nostetaan se ihminen siinä asiassa jalustalle, että hei kato, toi niinku Ville on ihan huippu tollain, se osaa kohdata, se on hyvä kuuntelija, se saa ihmiset luottaa itseensä, se osaa tuoda niinku uusia näkökulmia asioihin, se saa asiat onnistuun, se osaa avata niinku narut, jotka on niinku solmussa. Niin meidän pitää tunnistaa toisissamme itsessämme se, mikä on todellista lahjaa, mikä on todellista luovuutta, mikä on todellista niinku potentiaalia. Ja totta kai me saadaan pitää hauskaa, totta kai me saadaan niinku nauttia. Ja tavallaan elämään kuuluu niinku koko se niinku repertuaari. Mutta sen lisäksi, että miten te olette sen kisatourin jälkeen yhdessä jotenkin enemmän, mitä te olette voinut tartuttaa, jotain todellista, jotain syvällistä, jotain kaunista, jotain semmoista, mitä te voitte viedä arkeen sen jälkeen. Näihin tunnelmiin niin Majava Open 2 julistettene ja avatuksia, hei, ollaan yhteydessä, kiitos tästä toiveesta, kiitos palautteesta, kiitos siitä mitä saat ihmisenä, tulkoon sun sydämen unelmista totta, tulkoon sinussa se hyvä, se luovuus, se potentiaali esille, tulkoon jotain uutta inspiraatioa kaikille teille. Näihin tunnelmiin, moi moi! No niin, Nikke Tyrylle Midi SMI terveisiä, oli pyydetty Projonilta viestiä, että onko vielä jotain jäljellä mitä Projonella on sanottavaa, niin aloitetaan ekana mansikkamolluskalla, eli silloin kun ollaan Midi SMissä lajina golfi, niin tavallaan se, että miten me voidaan päästä maailman huipulle. Maailman huipulle tarvittaisiin vielä vähän lisää suomalaisia kavereita. Niin yksi hyvä harjoitus on se, että sä otat esimerkiksi niin kuin vaikka rauta 3 käteen itellä rangeipallolla noin 200 metriä ja tavallaan niin kun sä haet siihen 200 metriin hengenyhteyden. Että sulla voi olla hengenyhteys itsesi kanssa, johonkin kohteen kanssa, sulla tulisi olla hengenyhteys myös Jumalan kanssa. Sinä itse valitset, miten sinä sen yhteyden haet. Mutta se porkkana on se, että kun meillä on se yhteys, niin sä otat se rauta 3 käteen, okei, tuon 200 metriä, 200 metrin lippu. Mä lyön ämpärillisen rangeipalloja greenille. Ämpärillisen rangeipalloja greenille, että jokainen pallo on lyötävissä putilla sitten sisään. Ja tää on niinku se, että kun sä oot saanut sen yhteyden, sä jaksat niinku reenata sitä ja sä saat sen tuntumaan, koska silloin susta itsestä tuntuu, että mä vaan olalta lasken, mä otan hyvän kitkan kehosta, mä otan vakio niin kuin tehot, rauta 3 helposti, niin tommonen 200 metriä rangeipallolla ja joka ikinen pallo greenillä. Ja saman sä voit tehdä sitten, jos sä haluat lisätä siihen vähän haastetta, niin otat videon päälle ja teet sen saman setin silmät kiinni. Miten voin itse sanoa tämmöisiä asioita, koska sattuneesta syystä olen itse nämä
kaikki tehnyt. Ja siitä päästään niin kuin siihen, että minkä takia meidän jokaisen pitää olla niin kuin siinä asemassa, siinä paikalla, mihinkä meillä on niin kuin paras potentiaali. Että olkoon jokainen se pro-pelaaja, pro-valmentaja sillä tasolla, missä hän pystyy olemaan. Niin kuin mä laitoin johonkin videoon, että esimerkiksi Ruotsin tähti Henrik Stenson voi tulla mun pro-tunnille ja mulla on hänelle jotain annettavaa, että hän pääsee eteenpäin. Niin tavallaan samoin se, että se potentiaali, mikä meissä on. Esimerkiksi kun sä katsot mun videoita, niin mä puhun tähän videoon aiheesta perhosefekti, millä jokainen asia vaikuttaa jokaiseen. Eli meidän pitäisi päästä siihen niin kuin ymmärrykseen, että kun sä katsot pro-jooni-videoita, on se tavallinen golfi, on se frisbee-golfi, on se minigolfi, on se jousiammunta, on se keilailu, missä sä oot katsonut pro-jooni-videoita, tai on se Suomen kansan tilanne poliittisesti, uskonnollisesti näin. Kun sä saat jotain hyvää, sinun tulisi niin kuin kertoa itse eteenpäin. Esimerkiksi niin kuin videoilla kertoo, että Jounilla oli tämmöinen hyvä video, tässä oli hyvä idea, tässä oli hyvä asia. Ja sitten myös se, että me halutaan luonnostaan maksaa siitä, mistä me ollaan saatu jotain. Me kunnioitetaan sitä, me maksetaan siitä ja tavallaan me viedään asioita eteenpäin. Koska ne tikapuut on se, että jokainen on sillä tikapuun tasolla, millekään niin kuin hän kuuluukin. Koska silloin kun ne kaverit, jotka on siellä tikapuun huipulla, niin he pystyy tekemään eniten hyvää. Ja tavallaan, niin kuin mä totesin yhteen videon aivan oikein, ainoa tapa voittaa kaveri, joka on sinun yläpuolellasi, on se, että sinä et ota häntä mukaan. Et anna opettaa, et anna osoittaa, mihinkä hän kykenee ja pystyy. Mun mielestä me ollaan silloin ihan helvetin raukkoja, selkärangattomia raukkoja, jos me ei pystytä antamaan itseämme paremmille ihmisille, että okei, puhu, okei, opeta, okei, näytä, miten tämä asia tehdään paremmin. Ja siitä saadaan alkumaistia edelleen. Kansanedustajaehdokas Cederholm 2019 blogissa löytyy Pelin puhaltajan pelisäännöt -kirja, josta Suomen konsultit sanonut, kirjan asiat on tehtävissä, poliitikot on sanonut, kirjan asiat tehtävissä, tavalliset ihmiset sanonut, kirjan asiat tehtävissä. Toisin sanoen lataa kirja, lue kirja ja ole vuorovaikutuksessa ja mietitään, että mitä me lähdetään tekemään yhdessä. Ei se vaan, että me puhutaan asioita, ei se vaan, että me niin kerrotaan, että tämä pitäisi tehdä noin ja toi pitäisi tehdä näin. Me tarvitaan ihmisiä, jotka on muutosjohtajia, jotka saa arkeen konkreettisia muutoksia. On se sitten golfissa, on se yritysmaailmassa, on se politiikassa, on se missä tahansa. Me tarvitaan edeltä juoksijoita, jotka voi tuoda niitä muutoksia, jotka voi nostaa oikeita näkövinkkeleitä asioihin. Ja tähän mä kysyn sulta niin kuin sydäntä ja ymmärrystä siihen, että me lähdetään Suomessa tekemään paremmin yhteistyötä, otetaan uusia ihmisiä mukaan ja katsotaan, miten Suomi lähtee uudella tavalla nousuun. Näihin tunnelmiin ollaan yhteydessä. Moi moi! Morjesta Nikke, pitäähän tää tulla saman tein Hattulaan tekeen tietenkin pro-jonen video. Et kiitos äijille mäkärin kohtaamisesta, kahvihetkestä. Kiitos, että pyysit nimmarin. Nyt on kissanpäivät, siinä on Lynxin loppari. Ja voisi joku kerta lähteä porukalla kierroksellekin. Mutta nyt kun olette menossa kisarundille, niin ajattelin lähettää vähän potkua ja evästä matkaa. Niin kiitos taivaanissa siitä, että aina kun Nikellä on lippis päässä, niin hänellä on yliluonnollinen rentous ja itseluottamus ja varmuus ja selkeys, että hän tekee sen yhden hyvän lyönnin, tekee parhaansa, tekee sen niin, että häntä ei jälkikäteen harmita. Se meni hyvin, mä teen parhaani, mä jatkan eteenpäin ja missä se ikinä onkaan, niin hyvä näin. Kiitos siitä, että on semmoinen iloinen, positiivinen mieli, voi nauttia, voi olla liekeissä, voi vetää niin kuin täysillä. Kiitos siitä, että kaikki se potentiaali, talentti, taidokkuus, usko tulee esille, tulee lävitse. Ja kun hän maalaa sen, että chippi tossa alas, tossa pomput ja tossa mukiin ja jees,
niin sehän on siellä ja piste. Kiitos siitä, että voi yliluonnollisella tavalla onnistua, olla flowssa ja kaikki se potentiaali, rakkaus, luovuus, tasapaino, mikä hänessä on, tulkoon hänen elämässään todeksi kaikessa tekemisessä, olemisessa. Ja niin kuin me puhuimme siinä porukalla Dude Perfect Suomesta, niin näin meidän kesken kerrottuna, niin olisi ihan tyyli alkaa sitä porukkaa kasaan ja jutella ja katsoa, että mitä lähdetään touhua ja tekee. Kuulostelkaa, vaistotkaa. Ja näin, että me ollaan myös toinen toista niin kuin tukemassa noin kortin sulle, mistä löydät mun 5. kirjan. Samoin Minnille terveisiä, jonka olitte nähneet aamukahvilla, että Talireintsillä sai Minni ja Roope noin tämmöisen tiin joskus Talireintsillä ja Minnille kerroin, mikä on mun yksi kirja, missä puhutaan rakkaudesta ja Minni sanoi, että hän on just aloittanut lukeen kirjaa, missä puhutaan myös rakkaudesta ja tasapainosta itseen ja lähimmäisiin, täten myös Minnille terveisiä, Taliin, Tapiolaan terveisiä ja ollaan yhteydessä, sytytetään toinen toisiaan, me lähdetään tekemään asioita niin, että ne kutsuu muitakin ottaan esille sen potentiaalia ja nauttiin arjesta elämästä. Näihin tunnelmiin oli äijät kiva nähdä teitä ja hienoa kun tulitte moikkaa. Moi moi! No niin, Lahteen Mikko Pitkäselle terveisiä joululahjavideo sun kaverilta. Hän saa itse kertoa, kuka tän on sulle tilannut. Idea se, miten me saadaan putti toimii paremmin. Ja tosiasiahan on se, että sä reenaat tavallaan aina reeneissä puttia niin kuin olisi sun kisatilanne. Ja nyt mä tein luovaa ongelmanratkaisua. Äsken pari minuuttia sitten virittelin tähän frisbee golf puttireenipaikan. Tämmönen frisbee, tommonen kori. Mutta ideahan meillä on se, että me tehdään se liikerata aina oikein. Ja se on se, että tavallaan se on reeniputin ja kisaputin välillä, kun siinä ei ole mitään eroa. Niin silloin sä tavallaan löydät sen joka ikisen askeleen ja kohdan, miten sulla on yhteys kiekon ja korin välillä. Ja nimenomaan se yhteys siihen, että tää on niin se voimakkuus, näin mä sen niin teen. Ja saat joka kerta itses tekeen oikein, että sä annat sille mahdollisuuden. Silloin kun me päästään sille tasolle, esimerkiksi niin kuin puttaamisessa, että sä otat hyvän fiiliksen, hyvän itseluottamuksen, sä teet itse sen täysin oikein joka ikinen kerta ja annat sen mennä, niin silloin on kaikki mahdollisuudet onnistua. Mutta toisin sanoen yksi, mitä mä pidän tosi tärkeänä, on se, että meillä on se yhteys tähän matkaan ja voimakkuuteen. Koska kun sulla on yhteys tähän niin kuin matkaan ja sä saat, että okei, sä tavallaan otat tähän käteen, sä niin kuin ei kerrota kenellekään muille, mutta sä otat tavallaan niin kuin tähän käteen, että niin kuin jotenkin yliluonnollisesti, että okei, mä haluan nyt kokea, paljon tää tarvii voimaa, että se on hyvä voimakas putti, että se on perillä ja osuu varmasti, okei, se voiman määrä on tämmönen, sä otat jollain tavalla sen voiman vastaan, ja sit sillä voimalla, minkä sä oot päättänyt, niin sillä voimalla aina sitten teet sen liikeradan täysin niin oikein, et anna minkään estää sitä, mikä on susta niin oikein. Annat sen mennä täysin samalla lailla aina joka kerta. Vaikka tulee niin virheitä, niin haet vaan sitä niin toistoa, että se on aina samanlainen ja se sun oma tekeminen on sama. Haet jokaiseen osa-alueeseen sen oman hyvän niin kuin rytmin, niin kuin rutiinen ja fiiliksen ja suljet kaiken sen muun itsesi ulkopuolelle. Ja nyt jos joku nauraa, että mikä Pro Jounin lelurata tämä on. Mä voin sanoa esimerkiksi, mulla oli tässä petankissa vastaava. Mä reenasin petankkia biljardipöydällä. Ja kaikki ne reenimuodot, mitä mä reenasin petankkia biljardipöydällä, siirtyi välittömästi mun petankipelaamisen tasoon tuolla ulkona. Sama juttu se on tässä. Luova ongelman ratkaisua. Kehitä itsellesi rata, jotta sä saat tehtyä toistettua asioita yhä uudelleen ja uudelleen oikein. Ja tavallaan niin kuin se, että sä mieluummin voit hyödyntää
alitajuntaa niin kuin positiivisesti, että sä annat käskyn, että miltä tuntui, näytti miltä näytti. Minähän teen tämän minun liikeratani puhtaasti, oikein, perille asti ja annan sille mahdollisuuden. Ainoa asia, sä annat sille mahdollisuuden, mikä on sussa hyvää ja toimivaa, ja sä voit onnistua ihmeellisellä tavalla. Ja tämä muuten pätee elämässä kaikkeen. Pro-Jonilta terveisiä. Tulkoon rakkauden, onnellisuuden, ilon, onnistumisen juhlaa itse kullekin meistä. Palataan. Kiitoksia. Moi moi. No niin. Keskikeijo, juniorikeijo, alfakeijo, isokeijo, Lahti. Teille sipulivalmennukseen Pro-Jonelta ihan Dude Perfect valmennusta. Älkää kertoko kenellekään. Jos oikeasti puhutaan siitä, että mikä on se salaisuus, että jostain kaverista tulee, että vitsi se on ihan kone, se tekee ihan mielettömällä tasolla noita juttuja, että mikä on sen kaverin salaisuus, miksi se onnistuu aina ihmeellisellä tavalla. Yksi mikä me aikuiset välillä unohdetaan on se, että me unohdetaan leikkiminen. Ja se, että jos sä oot jonkinlaisen välineen kanssa jatkuvasti tekemisissä, nyt on talviaika menossa, jos sä jatkuvasti reenaat oikeita liikerataa, eihän sun keho välitä siitä, millä välineellä, minkä näköinen väline se on, millä sä reenaat sitä oikeita liikerataa, niin kehohan ottaa sen vastaan ja se toistaa. Sulta alkaa tuntua siltä, että vitsi tää on helppoa tää toistaminen, tää on mukavaa, tää on kivaa, mä pystyn tekemään sen, minkä mä haluan. Ja tavallaan sitten se, että miten sä saat sipulin kestään. Sä toteat itsellesi, että ja paskan marjat, mä oon reenannut niin paljon, mä oon satsannut tähän lajiin niin paljon, että mä en anna itselleni lupaa epäonnistua. Vaan joka kerta mä itse keskityn, mä luon hyvän uskon, henkisen, positiivisen ilmapiirin ja mä teen parhaani, mä teen täysillä. Ja mikä minun sisälläni, mikä minun ulkopuolellani ei mitätöi mitään siitä ilosta, riemusta, tsempistä ja siitä, että mähän vedän tämän täysillä. Pois alta oksat ja männyn käytyihin, meikäläinen tekee, meikäläinen osaa ja muun sipuli kestää. Ja sitten jos tulee semmoinen, että no niin, nyt se meni huonosti, niin ainakin itsellä on tavallaan siitä, että mä kiitän siitä, että hei, että okei. Mä kiitän siitä, että hienoa, että se meni mettään. Mitähän mä muuten nyt tein? Että mä analysoin sitä metsään heittoa positiivisesti. Että okei, että vau, olipa mahtavaa, että se lähti mettään. Että nyt se haluaa kertoa mulle jotain, että nyt on unohtunut jotain. Esimerkiksi itsellä se, että kesken kierroksen mä alan väsyyn, mä en juo tarpeeksi tai mä en syö tarpeeksi. Keho kertoo, että nyt pitäisi hakea vähän tasapainoa, balanssia, pysähtyä, alkaa uudestaan nauttia, pitää pieni piknikki. Et tavallaan kuuntele kehoa, kuuntele sitä, mitä tapahtuu ja opi iloitsemaan kaikista ja opi olemaan lasten kaltainen, että nauti, tee temppuraratoja, tee toistoja. Ja kun sä jatkuvasti oot jonkun kanssa yhteydessä, vaikka näin kotona himassa reenaat, niin sulla tulee niin vahva ja voimakas yhteys siihen hyvään toistamiseen, hyvään tekemiseen, että sullehan ei pärjää silloin kukaan. Sä saat itsestäsi sen hyvän irti, mikä sinussa on. Toivon, että ihmeellisellä tavalla Lahdessa innostutte, onnistutte, pärjäätte, opitte. Ja tulkoon siihen myös semmoinen ihana siirtymä, että millä tahansa elämän osa-alueella te onnistutte, se siirtyy toisiin frisbeistä, vaikka perheeseen, työelämään, arkeen, niin tulkoon teidän sydänten unelmista totta ja tulkoon teille taso elää uudella, hienolla tasolla. Palataan, kiitos, joulun aikaa, moi moi!